Hei ja tervetuloa mukaan, ootteko te huomannut samaa? Yhtäkkiä tuntuu, että humanoidirobotteja on, kaikkialla. Vielä ihan hetki sitten ne oli jotain skifileffojen juttuja ja nyt, pum, uusia ihan uskomattoman edistyneitä malleja tulee koko ajan. Nyt otetaan selvää, mistä tässä kaikessa on ihan oikeasti kyse. Ja ei, tämä ei ole mikään pikkujuttu. Puhutaan nimittäin rahasta ja isosta rahasta. Arviot sanoo, että vuoteen 2035 mennessä humanoidirobottien markkinat on arvoltaan noin 40 miljardia dollaria. Siis 40 miljardia. Tämä ei ole enää mikään teknologian kokeilu, vaan ihan valtava taloudellinen mullistus, joka tapahtuu just nyt. Kattokaapa tätä aikajanaa. Tämä kertoo oikeastaan kaiken. Meni vuosisatoja, kun kehitys oli hidasta, tiedättekö, mekaanisesta automaateista ja ekoista kömpelöstä protoista. Ja sitten räjähdys. Ihan viimeisten parin vuoden aikana tekoäly, halvemmat sensorit ja kasvanut laskentateho on laittanut tähän hommaan aivan järjettömän vauhdin päälle. Se kehitys on eksponentiaalista, ollaan ihan kaupallisen läpimurron kynnyksellä juuri nyt. Okei, eli miten tähän on tultu näin nopeasti? Sukelletaan vähän syvemmälle ja katsotaan, mikä tätä vallankumousta oikein ajaa eteenpäin ja mitä nämä uudet koneet edes on. Eli aloitetaan ihan perusteista. Mikä on humanoidirobotti? Se kaikkein tärkein juttu on niiden muoto. Ne on nimenomaan suunniteltu ja rakennettu näyttämään ihmiskeholta. Ja miksi? Siksi, että ne pystyisi toimimaan maailmassa, joka on rakennettu meille. Ne voi käyttää meidän työkaluja, avata meidän ovia ja liikkua meidän tiloissa ilman, että koko ympäristöä tarvii rakentaa uusiksi. Ja tämä vertailu on ihan loistava. Tässä näkyy se ero tosi selkeästi. Vasemmalla on se vanha teollisuusrobotti, kömpelö, pultattu lattiaan kiinni, ja me jouduttiin muokkaamaan koko tehdas sen ympärille. Mutta oikealla siinä on tulevaisuus. Me ei enää muuteta maailmaa robotteja varten, vaan me rakennetaan robotteja meidän maailmaan. Ne on liikkuvia, joustavia ja mikä tärkeintä, ne oppii tekoälyn avulla. No niin, ketkä näitä sitten oikein tekee? Mennäänpä katsomaan niitä yrityksiä ja robotteja, jotka on tämän uuden sukupolven etulinjassa. Ja nyt ei puhuta enää mistään tulevaisuuden visioista tai sci-fi-hömpästä. Nämä on ihan oikeita robotteja, joita isot teknologiayhtiöt puskee markkinoille just nyt. On Figure A, joka on jo tehtaissa hommissa. Sitten on tietysti Teslan Optimus, joka tähtää massatuottanoon, ja Unitreen H1, se on tällä hetkellä nopein humanoidi, joka kipittää menemään jopa 3,5 metriä sekunnissa. Vauhti on siis ihan päätä huimaavaa. Ja tästä päästäänkin siihen isoon, ehkä vähän pelottavaankin kysymykseen, jota kaikki miettii. Mitä tämä tarkoittaa työelämälle? Viekö robotti mun duunit? Ihan ensimmäisenä, nämä robotit on menossa töihin, jotka on meille ihmisille, joko vaarallisia, tosi raskaita tai yksinkertaisesti puuduttavan tylsiä. Eli mieti vaikka tuotantolinjoja, varastoja tai tosi vaarallisia paikkoja, kuten kaivoksia tai onnettomuusalueita. Ja tämä ei ole enää mitään pilottikokeiluja, tässä on ihan konkreettinen esimerkki. Figure AI teki diilin BMWn kanssa. Ne toimittaa humanoidirobotteja suoraan autotehtaan tuotantolinjalle. Tämä on ihan valtava juttu. Se kertoo, että nyt ei enää testata, vaan teknologiaa luotetaan ja sitä aletaan käyttää ihan oikeassa töissä. Eli tällä hetkellä se pointti ei ole niinkään korvata kokonaisia ammatteja. Enemmänkin kyse on siitä, että meitä ihmisiä autetaan. Robotti hoitaa ne likaiset, vaaralliset ja toistuvat hommat ja samalla parannetaan sekä tehokkuutta että työturvallisuutta. Ja tässä on se ydin. Ajatellaan sitä tiimityönä. Ne ei ole kilpailijoita, vaan uusia työkavereita. Robotti jaksaa tehdä just sitä tarkkaa ja toistuvaa työtä vaikka kellon ympäri, vaarallisessakin paikoissa. Ja se vapauttaa ihmisen tekemään sitä, missä me ollaan parhaita. Käyttämään luovuutta, empatiaa ja ongelmanratkaisukykyä. Sitä, mihin kone ei yksinkertaisesti pysty. Mutta tämä juttu on paljon isompi kuin pelkät työpaikat. Nämä robotit pakottaa meidät katsomaan peiliin ja miettimään ihan uusia juttuja. Ja nyt mennään syvälle. Tässä on aivan loistava kiteytys Sentria ammattikorkeakoululta. He sanoivat, että humanoidirobotit ei ole pelkkää teknologiaa, vaan ne on peilejä. Peilejä, jotka pakottaa meidät miettimään, mitä on ihmisyys, vastuu ja luottamus. Yhtäkkiä meidän pitääkin määritellä, että mikä tekee meistä ihmisiä, kun kone pystyy tekemään niin monia ihmisen kaltaisia asioita. Ja nämä kysymykset ei ole mitään helppoja teknisiä pulmia. Nämä on isoja, yhteiskunnallisia ja eettisiä haasteita. Kuka kantaa vastuun, jos autonominen robotti tekee virheen? Miten me varmistetaan, ettei niitä käytetä väärin? Missä se raja ihmisen ja koneen välillä edes menee? Onkin sanottu, että kun ihminen on tekemisessä robotin kanssa, se tilanne kertoo lopulta enemmän siitä ihmisestä kuin siitä koneesta.
Meidän reaktiot, pelko, uteliaisuus, ehkä jopa kiintymys, ne paljastaa meidän omat arvot ja pelot. Se on todellakin peili meidän omaan sieluumme. Okei, eli mitä seuraavaksi? Miten me edetään tästä? Kun toisessa vaakakupissa on tämä ihan uskomaton potentiaali ja toisessa nämä todella syvälliset kysymykset. No, tie eteenpäin vaatii 3 asiaa. 1. Teknologian kehitysten on tietysti jatkuttava. 2. Meidän on pakko luoda yhteiset pelisäännöt, lait ja normit sille, miten näitä käytetään. Ja 3. mikä on ehkä tärkein, meidän täytyy käydä avointa ja rehellistä keskustelua näistä eettisistä puolista. Tämä ei ole pelkästään insinöörien homma, vaan koko yhteiskunnan. Loppujen lopuksi se suurin haaste ei ole suojautua roboteilta. Se on suojautua niiltä ihmisten tekemiltä valinnoilta, jotka on robottien takana. Se todellinen fokus pitää olla niissä firmoissa, jotka näitä rakentaa, ja niissä säännöissä, jotka me yhdessä asetetaan. Meidän on varmistettava, että teknologia palvelee ihmistä eikä toisinpäin. Eli se lopullinen kysymys ei ehkä olekaan, että olemmeko me valmiita näitä robotteja varten, vaan se, että olemmeko me valmiita siihen, mitä ne tulevat näyttämään meille itsestämme. Ja siinä on se peili, jota ne pitää meidän kaikkien edessä, kun me astutaan tähän uuteen aikaan.